Tai pystyykö siihen vastaamaan, että kuka hallinnoi tai kuka kontrolloi internettiä? Joskus sanoit, että et, et, et siellä on mukana tämmöisiä esimerkiksi merkittäviä pelureita, mutta mut onko mitään semmoista yksittäistä tahoa, joka halutessaan sitten voisi esimerkiksi katkaista kaiken globaalin nettiliikenteen? No hallinnointia nyt ehkä kaikkein lähimpänä on, on tämmöinen elin kuin ICANN, joka jakelee esimerkiksi näitä osoiteavaruuksia ja, ja päättää sitten vaikkapa uusista domain-päätteistä. Kun puhuttiin näistä DNS-nimistä, niin .fi ja .com, ne fi ja .com tai Ruotsissa vaikka .se, niin nämä on niitä domain-päätteitä. Alun perin näitä oli internetissä, no ihan alun perin niitä oli yksi, sitten niitä kolme, sitten niitä oli kaksitoista, nyt tänä päivänä niitä oli tuhat. Et siellä on vaikka kaiken maailman piste .helsinkiä ja .berliiniä, yrityksillä on omiaan, esimerkiksi Nokialla on piste .nokia. Päätä. Yhden uuden päätteen hinta on, mitähän, no on siis listahinta on noin 185 000 dollaria, millä semmoisen pystyy rekisteröimään, mutta sitten siinä on ylläpitokustannukset, jotka on varmaan vielä suurempia. Eli pitää olla aika, aika vakavissaan, jos haluaa perustaa kokonaan uuden top level domainin. Ja se, joka tämmöiset myöntää ja joka tätä hallinnoi, on, on tosiaan tämmöinen aikan, joka on historiallisesti hyvin yhdysvaltalaisvetoinen organisaatio ja internethän on sieltä kotoisin mutta kyllä sitä on yritetty laajentaa sitten, sitten muihinkin, muihinkin, maihin, ja siellä on ollut muun mm. muassa suomalainen puheenjohtaja, oli, oli monta vuotta. Ja tämä on ehkä lähimpänä sitä niin kuin päätöksentekoa. Ja sitten toinen puoli, missä tätä konkreettista päätöksentekoa tehdään, on sitten nämä, nämä protokollat, eli kun päätetään, että mitä kaikkea siihen internetin päälle rakennetaan. Ajatellaan nyt vaikka tätä webbiä, joka siis on paljon, paljon nuorempi kuin, kuin internet. Jos internet lähtee sieltä 60-luvun lopusta niin web tosiaan keksittiin 90-luvulla ja se ei, sitä ei keksitty Yhdysvalloissa, se keksittiin Sveitsissä eli, eli CERNissä. Ja se määriteltiin omaksi protokollakseen ja hyväksyttiin osaksi näitä internetin perusprotokollia ja siellä on sitten ihan omat elimensä, jotka tätä niin työtä tekee ja määrittelee, että mitä sen netin päällä oikein pyöritellään. Ja, ja sinne tulee koko ajan uusia keksintöjä ja uusia protokollia. Tämä jatkuu ja tulee jatkuu varmaan ikuisesti.